Moi kaikille! Mä oon Tapsa ja nyt mä kerron kuinka asennetaan ja käytetään Googlen Chromecastia. Chromecast on Googlen langaton mediatoistin, jolla saa striimattua kännykästä, televisiosarjat ja elokuvat näppärästi ja edullisesti televisioon. Chromecast toimii sujuvasti Android- ja iOS-laitteiden kanssa ja lähestulkoon kaikista videoapplikaatioista löytyy tuki Chromecastille. Chromecast on saatavilla kahtena eri mallina. Käytännössä erona on vain resoluutio. Perus Chromecast pystyy Full HD-resoluutioon, kun taas Chromecast Ultra jopa 4K-resoluutioon. Suurimmalle osalle perus Chromecast on täysin riittävä, mutta jos omistaa 4K-television, niin silloin Chromecast Ultra on perusteltavissa. Mä omistan 4K-television, eli asennan nyt Chromecast Ultran. Mutta asennusprosessi on täysin identtinen Chromecastin ja Chromecast Ultran välillä, eli nämä ohjeet pätee molempiin. Paketin avaamalla ensimmäisenä tulee vastaan itse Chromecast. Tämän alta löytyy asennusohjeet ja pohjalta virtalähde. Etsi TV:stäsi vapaa HDMI-liitäntä ja kytke Chromecast siihen. Tämän jälkeen liitä virtapiho Chromecastiin ja kytke virtalähde pistorasiaan. Valitsemalla TV:stäsi oikean HDMI-sisääntulon pitäisi ruudullasi näyttää nyt tältä. Menemällä televisiossa näkyvän chromecast.com/setup-osoitteeseen tulee kehote ladata Google Home-applikaatio. Joten ei muuta kuin ladataan App Storesta Google Home. Ennen Google Home-käynnistystä kannattaa varmistaa, että Bluetooth ja Wi-Fi ovat kännykässä päällä. Google Home-käynnistyksen jälkeen hyväksytään käyttöehdot, jonka jälkeen Google Home automaattisesti alkaa etsimään laitteita. Yllättäen Google Home löytää myös näköjään naapurin määrittämättömän Chromecastin. Mutta pysytään oman Chromecastin asennuksessa, eli valitaan Chromecast Ultra. Applikaatio ottaa hetken yhteyttä Chromecastiin ja televisioruudulle tulee näkyviin koodisarja, jonka perusteella voi todentaa, että ollaan määrittämässä oikeaa Chromecastia. Eli valitaan, että näen koodin. Sitten muutama perusasetus, eli kielen valinta ja Chromecastin nimeäminen. Nimeäminen kannattaa tehdä järkevästi, etenkin jos käytössä on useampia Chromecasteja. Tämän jälkeen tärkein asetus, eli kerrotaan Chromecastille, mitä Wi-Fi-yhteyttä sen tulee käyttää. Chromecast vaatii siis toimijakseen, että ohjaava laite, eli kännykkä, tabletti tai tietokone ja itse Chromecast ovat samassa lähiverkossa. Joten valitaan oikea Wi-Fi ja kerrotaan Chromecastille sen salasana, jonka jälkeen Chromecast muodostaa yhteyden nettiin ja erittäin suurella todennäköisyydellä alkaa ladata uusinta päivitystä. Näin asennus on valmis ja ollaan valmiita Chromecastin käyttöön. Ja nyt kaikissa tuetuissa applikaatioissa pitäisi jossain päin käyttöliittymään näkyy Chromecast-ikoni. HBO Nordicissa Chromecast-ikoni näkyy heti selkeästi ylhäällä oikealla. Ikonia painamalla tulee valintaikkuna, jossa valitaan käytettävä Chromecast. Televisioon tulee näkyviin HBOn grafiikat ja kännykästä voidaan nyt käynnistää haluttu ohjelma. Ja käyttöhän tapahtuu samalla tavalla lähes kaikissa applikaatioissa. Oli kyseessä sitten Netflix, C-more, Ruutu tai vaikka Katsomo. Kiitos kun katsoit videon ja jos tykkäsit, niin älä epäröi tykätä, jakaa tai kommentoida videota. Ensi kertaan!